Latimer, 24 vuotta Helsingistä, opiskelen Metropolia ammattikorkeakoulussa vaatetusalaa. Mulla on erittäin hyvät sosiaaliset taidot. Mä olen hyvin verkostoitunut, mä tunnen paljon ihmisiä. Ihan ehdottomasti osaan käyttää eri sosiaalisia medioita. Mun mielestä Facebookin ja Twitterin kaltaiset palvelut on ihan elintärkeitä nykyihmiselle. On jotenkin tosi mielenkiintoista nähdä, miten ihmiset päivittää sinne kaikesta jännittävästä, mitä niiden elämässä tapahtuu. Esimerkiksi jos on vaikka joku poikkeuksellinen sääilmiö, niin kuin vaikka lumi talvella, niin sitten Facebookista näkee, että joka paikka on täynnä lunta, mikä on tosi kätevää, jos sun kodissa ei ole esimerkiksi ikkunoita. Mun mielestä avain tällaiseen tyyliä ja muotia koskeviin kysymyksiin on se, että osaa muotoilla ne kysymykset niin, että niistä saa sen vastauksen, minkä haluaa. Eikö sun mielestä ole parempi, että tässä on upea kauppakeskus kuin esimerkiksi hautausmaa? Totta kai se täytyy tehdä niin, että se haastateltava ei itse ymmärrä, että ne kysymykset on melko kärjistettyjä. Mielestäni mä osaan valita ihmisjoukoista myös kaikki ne tyyliltään mielenkiintoisimmat tyypit ja esittää niille sellaisia helppoja ja kasuaaleja kysymyksiä, jotka ehkä myös avaa näiden henkilöiden omaa tyylifilosofiaa. Mitä sä ajattelit, kun sä näit Chanelin kevät-kesä 2013 muotinäytöksen? Lisäksi näiden kysymysten joukkoon voi sillä lailla huomaamattomasti ujuttaa omia hyviä puoliaan. Vaikkapa jotenkin näin, että mun on vaikea kuunnella Jenni Vartiasta livenä, koska mulla on absoluuttinen sävelkorva. No, lopuksi mä voin sanoa vaan, että mun mielestä mä olisin ihan loistotyyppi tähän hommaan. Mä oon tästä koko jutusta ihan superinnoissani ja mä innostuin tästä ihan heti, kun mä näin sen ilmoituksen. Mä oon valmis antamaan ihan 1000% tämän jutun eteen ja siis tää on se homma, mitä mä oon aina halunnut tehdä. Mä olen aina halunnut olla Elle-lehden muotitoimittaja. Anteeksi, olisiko mä voinut kysyä sulta pari muotiin liittyvää kysymystä? Oota ihan hetki. Mitä? Olisiko mä voinut kysyä sulta ihan pari lyhyttä muotiin liittyvää kysymystä? Tää vie ihan pienen hetken vaan. Niin perus Helsinki. Hei, ihan sori oikein. Mä oon nyt puhelimessa, että... Muotikuutio on aivan, kuten sanoin, muotikuutio on, mä olen aina halunnut tehdä työtä muotikuutio-konseptissa. Hei, odota ihan pieni hetki vaan, mä kysyn pari kysymystä vaan. Oota ihan hetki. Hei, herra tyylikäs, painu. Sano herra tyylikkääksi. Oh,